meanwhile. Mä olin juhannusta viettämässä Keski-Suomessa meidän mökillä ja aina perjantaisin, eli juhannusaattona, siellä lähialueella on tämmönen Kiimasen savulenkki. Ja mä en koskaan muista, onko se niinku Kiimasen vai Kiimaisen savulenkki. No sitten tässä on varmaan sattunut joku sekaannus. 10 kilsaa ja se aina kipitetään ja vuosi vuodelta aina minuutti kaksi huonommin se menee. Mutta hauskaahan siellä oli taas kerran. Meistähän jokainen tietää ainakin yhden semmoisen kaverin lähipiiristä tai kaveripiiristä tai perheenjäsenistä, joilla on joku semmonen tapa tai tyyli sanoa joitakin asioita niin, että saat ihan itses raivon partaalle sen jälkeen. Ja ennen sitä juoksua mä sain semmoisen pienen kipinän, kun mua alkoi yksi juttu siellä ärsyttää. Ja siitä lähti oikeastaan idea, että mä koko sen lenkin ajan mietin semmosia juttuja, mitkä lähipiirissä voisi olla semmosia ärsyttäviä juttuja, mitä mä haluaisin korjata. Ja toisaalta mä huomasin, että muutama niistä jutuista on myös semmosia, mitä mä itse käytän valitettavasti. Ihan ensimmäisenä ärsyttää tyypit, jotka on myöhässä. Soitat niille, tai ne soittaa sulle ja kertoo, että ne on myöhässä. Sit kysyt, että no missä kohti oot tulossa? Mä oon tässä kaupan kohdalla. Ja sit todellisuudessa jossain, ne on jossain ihan hevon kuusessa. Eli ne tavallaan pelaa sitä aikaa itselleen sillä, että ne kertoo vähän värityskynällä sen, että missä ne on menossa, vaikka ne oikeesti olisi lähelläkään sitä paikkaa. Ei näin! Tää on muuten lasten leikeistä semmonen, että kun on niitä leluja menee ja niin kun voi leikkiä kaupan kanssa. Toinen ärsyttävä piirre on semmonen vähättely. Jos ihminen on oikeesti jossain asiassa hyvä, niin miksi sitä ei voi sanoa ääneen? Mä oon oikeesti hyvä tässä hommassa. Miksi se pitää aina sanoa sille, että en mä tiedä, aina löytyy ehkä joku parempi. Ja vittu, totta kai aina löytyy parempi. Miksi ei voi olla ylpeä siitä, mitä on? Kolmas juttu, mihin mä valitettavasti törmään edelleen yllättävän useasti. Kun mä oon yrittäjä, niin aina tulee joku besserwisser-tyyppi kysymään, no mites sun lomat, mites kesäsuun? Ai niin, kun eihän yrittäjillä ole kesäloma. Vittu onhan yrittäjillä kesäloma. Mullakin on tänä kesänä kesäloma. En mä ole oikeesti väkivaltainen, mutta se on oikeesti semmonen klisee, mikä mua ärsyttää. Sit sä tiedät ne tyypit, jotka on kovia laittaa ruokaa. Yleensä äidit. Kun ne on saanut sen ruoan tehtyä, ne on käyttänyt siihen joku 25 tuntia aikaa. Sit ne lyö sen siihen pöytään. Niin arvaa mitä ne sanoo. No toivottavasti se nyt kelpaa. Vähän tos maistelin, ei se oikein ollut kummosen makusta. Oikeesti, kun se on aina sairaan hyvää, niin miksi se pitää tehdä niin, että hakee sen negatiivisen kautta? Niin ensi kerralla kokeile sitä, että sanoit, että on muuten paras safkaa, mitä oot koskaan syönyt. Mä veikkaan, että sä oot törmännyt myös tämmöiseen tyyppiin. Mä en enää tarkalleen tiedä, missä iässä tää alkaa. Ihmiset, jotka ihan ensimmäisenä selittää sulle sairauskertomuksen. Ja nyt mä en puhu mun asiakkaista. Mä rakastan yli kaiken mun asiakkaita. On kiitollinen, että ihmiset käy mun luona. Vaan mä puhun ystävistä, perheenjäsenistä, jotka ensimmäisenä alkaa kertoa sitä sairauskertomusta. Kun itse haluu ihmisille luoda sitä uskoa, että hei, et mennään eteenpäin. Jos on probleemia, se selvitetään ja se kans päästään eteenpäin. Pitäis olla jotain muutakin elämässä. Vaikka hitto noin Fudiksen MM-kisat tai jotkut muut. Mistä kertoa sille ystävälle. Jos sä edustat nuorisoa, niin tää ei vielä niinku koske sua, mutta mä oon tämmönen keski-ikäinen äijä. Älä puhu paskaa! Mä oon jo pari otteeseen kokenut tän, eli kun on lapset mennyt päiväkotiin, tuolta, tuolta, täältä ja tuolta ja tuolta, joka puolelta tulee se kommentti, että no niin, nyt alkaa teidänkin perheessä se sairastamiskier. On ripulia, oksennustautia, korvatulehusta ja pernaruttoa ja kaikkea mahdollista. Et nyt ne iskee. Sun pitäis putkittaa koko perheen korvat ja pers. Voin kertoa, että ei oo iske. On ollut sairastelu, mut ei oo iskenyt kaikki ne manatut taudit. Valitettavasti mä ite torruin tähän näin tossa, kun joku aika sitten oltiin Poitsyen kanssa vähän Saksassa Hudis-reissulla. Ja tultiin pelistä pois. Siinä oli sitten Dortmundissa tämmönen seurue, missä oli muutama nainen, joilla oli sitten tämmönen kärry, viinakärry. Jätin juttelemaan niiden kanssa. Ja kun ne kysyi meiltä, että mikä on tyypillistä suomalaista, mitä te haluaisitte kertoa? Mehän siinä sitten kerrottiin, että me ollaan vähän ujoja.
meillä on yleensä aina tosi pimeätä Suomessa. Me ollaan aika korkeilla itsemurhatilastoissa, me ollaan masentuneita. Nämä oli ne jutut, mitä me kerrottiin. Yksi meidän seurueesta sanoi siinä niin kuin ääneen, mitä te jätkät selitätte? Oh, meillä vaikka mitä. Kimi Räikkönen jääkiekossa pärjätään, Nokia, ja se on Konkassa. Mä en muista, mitä meillä Suomessa. Niin tää oli se juttu, miten me lähdettiin niinku viemään Suomi-kuvaa ulkomaille. Pakko kertoa tähän väliin myös se, että sit mulla oli ton reissun tähtihetki. Mä en kertonut sitä silloin, kun tein sen videon siitä reissusta. Mä sain kirjoittaa oman nimen tähän viinakärryn kylkeen. Ja mitä käy? Mä kirjoitin @siniverkkamies. Mua vieläkin niinku ärsyttää, kun mä mietin kouluaikaa. Mennään tenttiin, sinne tulee jengi, niillä on vielä kirjat, siinä ne lukee ja availee ja selaa. Ja sitten ne puhuu, että tästä tentistä ei tule yhtään, mitä mä saan todennäköisesti hylsyä. Mä en lukenut yhtään ja mä en osaa tätä asiaa yhtään. Sitten mä tuun itse sinne, voin käsisydämellä sanoa, että en ole lukenut. Niin sit kun tulee tenttitulokset, sä alat katsoa sitä listaa, löydät sen oman nimen. Aha, 1+, asteikolla siis 0-5. Ja sit nää, Femma. Lopeta, ihan helvetin ärsyttävää. Jos sä oot lukenut, niin sä oot lukenut. Älä huutele muille jotain tommosta epätotuutta. Musta tuli kuitenkin ehkä parempi fysioterapeutti. Sitten viimeinen syypää siihen, miksi mä tän jutun tein. Mä lähdin juoksemaan sitä 10 lenkkiä silloin juhannuksena. Sit mä kuulin, kun kaksi naista jutteli ennen sitä lenkkiä, että Mä en ole harjoitellut yhtään. Mä en ole juossut yhtään. Nyt on helppo katsoa sit tuloksia, kun lähtee vaan sieltä toisesta päästä liikkeelle. Mä oon siellä viimeisenä. Vittu, mitä sitten? Sit sä oot viimeinen. Tai miksi sä tuut sinne? Jos sä alat itkeä siinä ennen sitä lenkkiä, niin miksi sä tuut sinne? Jää kotiin. Jatka niin kuin olit jatkanut ennen sitä juoksua. Huomaan taas, että mä raivoin. Se oli, mua alkoi oikeasti ärsyttää. Ihan helvetti. Tää herätti jotenkin vähän raivon puuskia meikäläisessä. Ehkä toi tuleva loma vähän niinku tossa päässä silleen jotenkin saa hommat kiehumaan. Ei ollut absoluuttinen totuus, nää ärsyttää mua. Laita kommenttiin, mikä ärsyttää sua. Sit jos ärsyttää, niin ärsyttää. Pitää olla rehellinen. Kiitos kun katsoit videon. Tilaa nyt se kanava. Niin, saadaan se 200 tilaajaa täyteen, niin saadaan se spessu, jos muistat mitä mä lupasin. Nähdään seuraavassa videossa. Moi!